Sumuinen marraskuu Helsinki-Vantaan lentoasemalla odottaa ensilumen saapumista. Kunnossapito- ja huoltoyksiköt ovat valmiina vastaamaan lentokentän toimivuudesta ja matkustajien turvallisuudesta vuorokauden ympäri. Tämä on Helsinki-Vantaan lentoaseman korjaamo. Eli täällä korjataan kalusto, kun se vikaantuu. Me pyöritään 2 vuorossa ja sitten meillä on siihen päivystys vielä päälle, eli me ollaan 24 tuntia auki. Ylläpitohuoltoon kuuluu kaikki rasvaukset, öljynvaihdot sun muut. Nämähän on kumminkin isoja koneita, nämä on moottoreilla varustettua ja muuta. Ja hydrauliikkaa sähköä on tosi paljon, että myös melko vikaherkkiä ja näin, että näiden kanssa on talvella tosi kiire. Ja kesällä paikataan se, mikä ehdittää. Varsinkin näissä on myös talven jälkeen paljon joudutaan kesällä tekemään metallitöitä ja muita, että mitkä ajan saatossa ja tuolta kiitotteella vähän kuluu sun muuta rytiseen. Proseduurit on niin hyvin rakentuneet, niin pitkän ajan myötä syntynyt ja niitä on korjattu koko ajan. Et loppujen lopuksi se yhteistyö ja se miten se tehdään, niin tuottaa niin hyvän tuloksen, että ei siinä ole muuta kuin se, että me vaan tehdään sitä, mitä me ollaan ajateltukin tehtävää. Kyllä se tähtää vain ja pääasiassa siihen, että tämä lentokenttä toimii, pysyy auki ja matkustajat on tyytyväisiä. Ja muut kaikki sidoskumppaset ja asiakasryhmät, että pidetään kenttä toiminnassa siihen. Tämä kaikki perustuu. Hyvä kunnossapito ja huolto ovat Finnavian työntekijöille ylpeyden aiheita, joista jokainen meistä lentomatkustajista pääsee nauttimaan.